joka oli jääkäri. Ja mä haluan näyttää teille kanssa, että miten tämä jääkärin ketju toimii. Ja sitten viimeinen osa on, että näytetään tämä linjamarssi. Ja se oli aika kova juttu tämä linjamarssi, koska silloin tein sitä rauhallista menoa, kun marssittiin. Ja lähdin sitten vihollista. Että näin. Varmasti on kysyttävää. Jos on kysyttävää, yksi nopea kysymys, jos teillä on. Mutta otetaan se myöhemmin. Okei. Truppe, lak! Ennen kuin me mennään, me näytetään, että millä tavalla ladattiin tämmöinen musketti. Koska tämä oli aika monimutkainen. Suunnilleen 20 komentoa ennen kuin se musketti oli ladattu. Kun ihminen näkee tämmöistä, no kyllä se varmasti sitä varten, kun me ei voittanut siis sota. Kesti niin kauan. No, katsotaan. Truppe, jore redo att ladda. Ihan hyvä. Landa Fekryt, sankkiruutti. Ja voiman rykmentti oli vielä nämä ruutisarvet. Muut komppaniat oli, ne otti se ruuti siltä patruunasta ja kaatui se sillä tavalla. Tekfeen pannan sedan efteråt. Fäll ner geväret för laddning. Handen på taskan. Ja se oli se patruna keittiö, sanottiin. Patruna keittiö. Ta fram laddningen och presentera den. Sitten kaikki metres ottaa esiin se patruna ja näyttää, että niillä on patruna. Upseri pitäisi seisoo tässä, että mä en näke, okei, nyt on kaikilla se esiin. Beat up! Ja kuulla laittoi ihan suussa. Ladningeti mynningen för. Kaadettiin sitten mustarit sinne. Paperin mukaan. Ja sen jälkeen laittoi kuulan. Nyt ei meillä ole kuulla tämmöinen. Fram landstokken och presentera den. Landa. Ja tämä oli todella tärkeä, että upseeri ei antanut liian nopeat komennot, koska pitäisi näkee, että kaikilla on se latauspuikko pois sieltä. Muuten se lensi ja sitten ei ole mitään lataamia sen jälkeen. Ladstokkini musla för. Färdig gevär på axeln. No niin, nyt on musketti ladattu. Mä voi ampua sille. Ja nyt katsotaan, miten ladataan tykki. Että tykistö, ladatkaa. Truppen, venni, venissä. Okay.
tykki on kans ladattu, että nyt korvat, tässä teillä on tulpat, laittakaa sinne.